Omistaminen on perusihmisoikeus. Harvardin yliopiston professori Richard Pipes on lausunut, missä ei ole varmuutta omistuksesta, siellä ei ole rajoja valtion viranomaisille eikä mitään lakia säätäviä elimiä, joten siellä ei ole varmuutta yksilön vapaudesta tai ihmisoikeuksista. Omistus ja omistuksen pysyvyys ovat perustavaa laatua olevia kansainvälisen lain periaatteita ja ihmisoikeuksia. Jokaisella on oikeus saada häneltä väärin viety omaisuutensa takaisin tai saada se korvatuksi. Miehitys, ryöstö, muu väkivaltainen sääntö tai oman käden oikeuden käyttö eivät tuo omistusoikeutta. Vääryydet on korjattava. Vastuun kantamisesta ei voi ikuisesti kiertää. Omistusta ja sen pysyvyyttä on mahdollista lähteä tarkastelemaan jo historiallisista ajoista alkaen ja katsoa, miten silloin omistusoikeuteen on suhtauduttu. Lue omistuksesta ja sen pysyvyydestä lisää tämän linkin artikkeleista. Kiitos, että kuuntelit tämän tekstin.